No niin, moi. Mä teen tänään tällaisen tallin esittelyvideon, missä mä esittelen niinku meidän tallin ja nuo kentät ja tarhat ja muut systeemit. Mutta ettei tästä videosta tule liian pitkä, niin eiköhän aloiteta. Eli ekaksi kun tästä tulee, niin soutaan tänne talliin. Ja sitten tästä heti oven oikealla puolella on inksukarsina, taran rikkinäiset suitteet. Ja täällä taran jutussa ei ole nyt suittia, koska ne on rikki. Ja sitten täällä on meidän höppön karsinat ja jokaisella on nimikyltit. Paitsi tollakin inksulla ei ole, koska se on niin uusi. Ja näin, mutta niin. Ja sitten tässä on liikutustaulu ja ilmoitustaulu. Ja tässä on meidän entisen tallin nimikyltti. Tai siis tommonen, mikä on ihan pilalla. Ja tässä on joku random kynä. Ja sitten tässä on tämmönen ei karhuntale, joku tämmönen lampaatale. Ja sitten tuolla on joku hanska, lankaa ja sitten tämmönen perukki. Ja sitten tuolla on jotain loimia ja sitten aluinen korvahuppu. Sitten tässä on tämmönen ämpäri, että kun vie hetot laitsalle, niin tää on siinä laitsan vieressä. Ja siellä laitetaan sitten riimunnarut. Ja tälleen. Tuossa on riimunnarut ja tuossa on riimat ja tuossa on sakset, kuminauhoja ja lankaa. Ja sitten täällä on vielä mun tämmönen oma hieno penkki, missä mä istun, ja sitten tommonen toimisto. Mutta joo. Sitten kun tultiin tallista pois, niin täällä on heinät. Tänne pitää kävellä. Ja tässä on meidän heinät. Täällä on 2 pussia heinää plus tommonen vajapussi. Tuolla ei ole kuvaan ehkä pohjat. Ja sitten tossa on tyhjä pussi. Ja sitten täältä kun mennään tonne noin jonnekin. Wow. Tänne näin. Niin täällä on sitten tää meidän hieno sähkösysteemi. Eli nyt ne ei oo päällä, mut sit kun nää laittaa silleen tiukasti yhteen, niin sit ne on päällä. Sit kun menee tuolta noin heinäjutusta, niin tässä on meidän nurmikenttä. Tää on se meidän iso kenttä. Ja tälleen. Mutta tässä ei voi nyt kovin kauheasti ratsastaa, koska nurmikko vielä kasvaa, niin se menee pilalle, jos siinä ratsastaa nyt. Tuossa on vaan joku ramppa, joka on rikki, ja sitten entiset tarhat ja niin. Tässä on sitten meidän laitsa, kattotarha, ja tuossa on lipsit ja tässä on niinku se portti. Ja sitten tässä on koko tarha. Eli tässä menee tämmöstä ruskeata lankaa. Tässä on heinää ja tuossa on tolppa. Tuossa noin. Sitten tuossa on tolppa. Ja tuolla on tolppa, tuo ihan pieni tikku tuosta. Ja niin. Ja sitten on vielä tässä nämä 2 tolppaa. Eli tuossa on se tolppa. Ja sitten tässä on taran oma tarha, koska tara ei tykkää muista hevosista. Niin sillä on tämmönen oma pikkutarha. Ja täälläkin on heinää. Ja siis se ämpäri tulee sitten tuohon. Ja sitten kun mennään täältä pois, niin täällä on tämmöistä ärsyttävää heinikkoa. Ja sitten tänne kävellään tonne tallille. Ja näin. Mutta tässä oli tää video. Ai niin, ja tässä on meidän estekalusto. Mutta tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsit. Me nähdään ensi videossa.